Tytöt vee pojat kaupunkisotaa. Wow! Itse olin laittanut sen juoman tonne, ja sitten se kaatui tonne, niin mitä siltä se tuolta? Iita! Linja! Ai, se mua vaan tippuu. Hiukset lähtee irti. Mitä? Ette koskaan arva, kukaan soittaa näin hyvin. Nyt tulee paljastus. Se on Matti. Matti tekee stuntin. Vic, what are you doing? Just chilling. Brushing some hair. Yes. Okei, tää on arvoa mikä eläin. Mä oon eka. Miau. Oisko kissa? No niin, nyt käy. Hei, pyydän teitä nyt poistamaan Päivystän huoneesta, niin voin käydä Päivystän asiat nyt läpi. Heippa. Panoffeita tulossa, omenapiirakkaa tulossa. Paistosta. Kaikkea hyvää tulossa. Tehdään. Voi vees. Voitko sä V-logia? Joo, vähän V-logia tässä. Okei. Okay. Siellä mä murskaan ne. Pulikalla. Okei. Okay. Okay. Mitä eroa on miehellä? Mä oon tiedä, että mies meni kauppaan lapio, mutta että mies meni kauppaan pulikka. Mitä eroa on milkalla ja banaanilla? Ei mitään. Ei mitään. Valmistuu. Oh.
Mä ostin paidan Linukselta. Okei, on hieno. Mitä ihmettä? Siis yllien näitä myyntipisteitä, kaikenlaista tavaraa myynnissä. Joo, Hannes Humalajoki Ylliltä olin viime vuonna. Tää näyttää todella hyvältä tää meininki täällä, että firmat myy, tekee sitä bisnestä. Me ollaan Aava NYT. Ja me myymme meidän itse suunnittelemia kangaskasseja. Ja nää on tämmösiä söpöjä. On hienoja. Joo. Täällä näkyy. Ja sit meillä on tää karkkipurkki arvonta. Me ollaan Vieno nyt. Me tehdään harsokangasta lasten vaatteita. 1-3-vuotiaille panostetaan laatuun ja maanläheisyyteen. Eli me ollaan Hokas NYT ja mä oon Eet Koivunema. Mä oon Ruut Katainen. Leevi Lyyrä. Meillä on tämmönen varusteripusti, joka helpottaa jääkiekkoa pelaavia ja se niinku auttaa joka asiassa, saat nopeasti varusteet kuivumaan. Meidän tuote on siis tämmönen nätti fliisi. Tällainen. Joo, ja meillä on enää yksi tuote jäljellä.